Sydän pitää olla hyvä leffa kaikille queer-ihmisille, etenkin ehkä muille muunsukupuolisille tai non-binary-tyypeille, jotka ei ole nähnyt itseään valkokankaalla välttämättä kauheasti. Tai ainakaan kokonaisina ihmisinä, jotka tekee myös kamalia juttuja. Sellaista representaatio ei taida ihan hirveästi olla. Tai ainakaan suomalaisessa elokuvassa ei ole ennen sydänpetoa ollut. Sydänpetoa ei kannata mennä katsoa sellaiset ihmiset, jotka haluaa olla munkaan läheisissä suhteissa, koska sit ne saa musta ihan väärän kuvan. Jos ei kannata. Please don't. Mitä? Jos haluaa uppoutua johonkin tarinaan ja unohtaa oman elämänsä ongelmat, niin sydänpeto on ihan hyvä sellaiseen. Saa pohtia vähän muiden ihmisten ongelmia hetken. Sydänpeto on niin kuin elokuvana ja kaikki ne asiat, mitä siihen liittyy, ollut mulle tosi käänteen tekevä ja muuttanut mua ihmisenä ja tehnyt musta mua tosi paljon. Ja mulle se elokuva on vähän niin kuin sellainen joku söpö pieni matkamuistoksi tehty kuvakirjainen kaikesta siitä seikkailusta ja draamasta, mitä siellä tapahtui. Mä en ollut siis ikinä ollut ulkomailla noin pitkiä aikoja ennen sydänpedon kuvausta. Mä en ollut ikinä ollut vuorilla. Mä en ollut tutkinut ehkä silleen maskuliinisempia tapoja olla kehossa ja viedä tilaa, ja sitten mä tajusin siitä ehkä, että ne on mulle myös jotenkin aika kodikkaita, ja sitten se auttoi mun omassa transprosessissa sen hahmon tekeminen tosi paljon. Tai siis paha, niinku, ihan mahdotonta valita yhtä asiaa, mikä sydänpedossa olisi mulle merkittävintä, koska se muutti mun koko elämän. Mä en olisi nyt näyttelijä, ellei mä olisi saanut tehdä sitä, koska mä en ollut siis näytellyt leffoissa ennen, ja mä menin siihen kuvauksiin myös valmiina siihen, että mä olisin voinut vaan vihata elokuvanäyttelemistä. But turns out I love it. Jos on hyvä työryhmä ja kauniita ihmisiä ympärillä. Haastavinta Elinaa näytellessä oli, no se ranskan kieli oli toki aika haaste, mutta mä sain siihen tosi paljon tukea ja opetusta silleen puolen vuoden ajan ennen kuin mä alettiin kuvaamaan, ja mä hengasin siellä Ranskassa kuukauden ennen kuvauksia, niin että mä silleen kylvetin itseäni huolella siellä kielessä. Haastavinta Elinassa oli varmaan tehdä niitä kohtauksia, missä mä kautta Elina teen asioita, joita mä en niinku muuten tekisi, jotka on niinku ehkä mun arvoja vastasi. Mutta sitten meidän ohjaaja Aino oli mulle silleen, hei Elsi, kuinka usein sä saat olla hirviö ja tehdä jotain ihan hirveetä? Et ehkä sä löydät tästä myös jonkun kulman, että sä pystyt vaan nauttimaan tästä, että sä oot vaan silleen kauhea. Ja kyllä sellaisellekin päästiin, koska tosiaan en muuten käyttäydy noin. Musta on ylipäätään ihanaa saada tehdä taidetta silleen, että mä pääsen hyödyntämään monella tavalla mun silleen osaamista ja mielenkiinnon kohteita. Että siis toki, että jos projektissa kaivataan mun musiikillista jotenkin inputtia, niin sitten mieluusti sitä myös annan. Tai tuntuu silloin, että mä saan olla kokonaisena ihmisenä läsnä, eikä vaan silleen, tee tuo pieni kakkusivu tosta, saan sun. Niin tykkään sellaisesta rönsyydestä muutenkin. Mitäköhän? Tää on hassu, koska tästä on niin kauan. Tai siis no sä näet mun hiuksistakin, että kuinka kauan tosta elokuvasta on. Jos mulla on ollut siinä niinku ihan lyhyt vihreä siili ja nyt se on tällainen, niin... Mitäköhän tervehdyksiä mulla on? Tai terveisiä teille? No, tai nauttikaa. Mä en oo sit tommonen oikeesti, mä vaan näyttelen.